Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. SAK:n Eloranta nyt sitten on pitänyt tällaisen palaverin tai lehdistötiedotuksen. Ja oikeastaan se paljastaa oikeastaan koko tämän tyhjyyden, mistä tässä on kysymys. Ensinnäkin siis SAK on tässä nyt keskeinen vaikuttaja. Ja eli käytännössä se on sosiaalidemokraatit ja vasemmistoliitto. Eli tästä paljastuu ihan selvästi, että koska he eivät vaaleissa pärjänneet riittävän hyvin, eivätkä voineet muodostaa hallitusta, he ovat käyttäneet sitten politiikan jatkeena ammattiyhdistysliikettä ja on jo miljardi euroa on jo mennyt näihin lakkoihin rahaa, joka varmasti olisi ollut ja auttanut monia köyhiä ihmisiäkin ja olisi joka tapauksessa auttanut monen asian hoitamiseen. Ja nyt se tilanne on se, että kun tässähän se varsinainen tavoite on hallituksen kaataminen, tai siis perussuomalaisten kaataminen ja perussuomalaisten kannatuksen romahduttaminen. Nyt monia projekteja on ollut vireillä, mutta mikään ei ole tuntunut vielä tehoavan, vaan viimeksi perussuomalaisten kannatus oli vain voimakkaasti noussut, eikä kenenkään muun kannatus ollut sillä tavalla. 2,4% oli perussuomalaisten kannatus jopa noussut. Ei ollut kauhean hyvä projekti tämä. Ja kun tuossa tämä Jungnerkin oli haastattelussa MTV:n aamu-tv:ssä, niin hän toi esille, hän varmasti tietää näitä taustoja, että se oli semmoinen, kun nyt ihmetellään, että mitä varten kaikki viisikostakin luopuu puheenjohtajuudesta, mitä siellä on nyt sitten tapahtunut. Niin Jungner sanoi, että se oli niin kuin suunniteltu tämä, ja sen takia sitten protestoitiin Halla-ahoakin vastaan, kun ei hän kesälomaa tai keskeyttänyt tätä kesälomaa tämän hyökkäysten sallimiseksi. Eli se rasismi, fasismi kohu, joka siellä oli, niin sen tarkoituksena se uskottiin, että se kaataa hallituksen, mutta kun ei se kaatanut, niin Jungner sanoi, että sitten nämä on tavallaan epäonnistuneet siis tässä tavallaan tässä projektissa. Ja sen takia he sitten vetäytyvät, koska se on niin nolo tilanne ja koska vaikutukset ovat tosiaan aika huonoja kaikille näille puolueille, jotka ovat siellä oppositiossa. Niin sen takia nämä kaikki puoluejohtajat nyt sitten näyttäisi tai luopuvan tehtävistään tai eroavan. Mutta nyt jos ajatellaan tosiaan tätä juttua, eli kysymys on parlamentarismista, vaaleista. Mitä merkitystä on vaaleilla ja ihmisten äänestyskäyttäytymisellä, jos ulkoparlamentaarisesti sitten voi junailla asioita tai kumota parlamentarismia. Ja se on aika vakava kysymys. Me muistetaan, että silloin 1918, kun meillä oli tämä sisällissota, niin juuri silloin, ihan kukin voi nimittää ihan niin kuin haluaa, mutta juuri silloin oli yleislakkoa. Ja yritettiin ulkoparlamentaarisesti, kun vasemmisto oli hävinnyt vaalit, niin sitten kaataa hallitus ja muistamme, mihinkä se sitten johti. Nyt oltiin vissi vähän huonosti valmistauduttu siihen, ettei tajuttu se, että perussuomalaiset on duunaripuolue. Eli melkoinen osa näistä duunareista ei hyväksy tällaista linjaa, mitä nyt tämä ammattiyhdistysliike yrittää ajaa. Ja tilannehan on se, että se ammattiyhdistys tekee just niin kuin SDP:n poliittinen ja vasemmistoliiton poliittinen johto haluaa heidän tekevän. Ja nyt he ovat niin kuin huolissaan siitä, että tässä ihan oikeasti kilpailukyky heikkenee ja kaikki muukin asiat menee jotenka. Sen takia, että Eloranta nyt tuli sitten ulos näiden asioittensa kanssa, mutta tämähän on ihan hölmöä niitä nyt julkisuuteen, kun nehän pitäisi neuvotella ensinnäkin
Ja kun kysymys on kaikissa näissä pääasiassa asioista, jotka siis parlamentaristisesti pitää päättää, ja siellä on valiokunnat, jotka käsittelee näitä asioita, joten niitä ei ole vielä näitä lopullisia lakiehdotuksia edes tehty. Siis, eli tämä kokonaan tämä lakkoileminen on ollut ihan älytöntä. Ja sitten kun ei ilmeisesti nämä ihmisiä on hämätty, ammattiyhdistyksen jäseniä, että mistä tässä on kysymys. Nyt kun Eloranta tulee ulos ja nämä, mitä he esittää, niin näkee sen, että nämä ei ole mitenkään, nuo lakiuudistukset olekaan mitään ihan mahdottomia. Eikä niissä olekaan niin pelottavia asioita, mitä sitten AY-liike yritti markkinoida. Ja nämä asiat on varmasti sellaisia, että niitä tullaan käsittelemään ihan siellä parlamentaristisesti näissä kussakin valiokunnassa. Siinä on iso lainsäädäntöprosessi, joka on menossa, jota on yrittänyt sitten ammattiyhdistysliike häiritä, mutta sen takana oli se, että he uskoivat, että perussuomalaiset saataisiin kaadettua, vieläkin jotakin yritetään koko ajan nakertaa, mutta nyt vaikuttaa siltä, että se ei vaikuta oikein hyvältä yritykseltä. Ne pelkää sitä, että se kannatus heillä vielä heikkenee ja perussuomalaisten vaan kasvaa. Ja nyt tässä on nämä Elorannan ehdotukset koottuna siitä tiedotustilaisuudesta. Mutta siis eikö tämä ihan älytöntä, että ammattiyhdistysliike ja sitten sanelee, että sitten se lähtee taas jopa 4 päivän, neljän peräkkäisen päivän lakkoihin ja mitä kaikkea se nyt uhkaakaan. Mutta siis kun eihän ammattiyhdistysliike voi olla, eihän se ole eduskunta. Ja kun siellä on lainsäätäjä on eduskunta ja siellä tosiaan on nämä valikunnat, niin on tämä nyt ihan älytöntä. Ja jos heillä on jotakin, niin eihän tarvitse edes tulla julkisuuteen. SDP ja Vasemmistoliitto, nämä on suoraan heidän ajatusmaailmastaan tietysti tehty. Eli kun puhutaan, että mukaan tämän hallituksen ohjelmassa on huomioitu työnantajat, kyllä silloin työntekijätkin huomioitu, se laajemminkin perustuu kuulemiseen. Mutta nyt tämä ammattiyhdistysliikkeen touhu näyttää olevan kyllä ihan tosiaan 2 vasemmistopuolueelta. Ja jos mennään nyt nämä asiat, mitä tässä on. Eli ensimmäiseksi on ansiosidonnaisen työttömyysturvan leikkauksia on lievennettävä pienpalkkaisille, lapsiperheille ja ikääntyneille työttömille. Tämä on ihan älytöntä, kun hallitushan nimenomaan sanoi, että siihen kuuluu tähän ansiosidonnaisen työttömyysturvan leikkaukseen, ei niin, että sitä vesitetään, mutta niin, että se katsotaan, että se ei ole kohtuuton. Se hallitus on sen ajat sitten sanonut. Tämä voidaan toteuttaa esimerkiksi siirtämällä päivärahan porrastusta myöhemmäksi, palauttamalla lapsikorotukset osittain ja helpottamalla ikääntyneiden mahdollisuuksia uusia ansiopäivärahaoikeutensa. Eli sieltä SDP-vasemmistoliiton ohjelmista, mutta kun tässäkään ei ole mitään ongelmaa, koska hallitus nimenomaan sanoi, että he eivät toteuta niitä kohtuuttomassa muodossa. Eli toisin sanoen on ansiosidonnaisen työttömyysturvan leikkaus ihan ok AY-liikkeelle. Totta kai se on. No miksi ihmeessä on pitänyt sitten lakkoilla? Kysymys on vaan niistä reunaehdoista, eli että se ei minkään ryhmän kohdalla olisi kohtuuton, mutta kun se on jo hallituksen reunaehto. No sitten 2. Paikallisen sopimisen osapuolten on määräydyttävä työehtosopimuksen mukaan. Jos yrityksellä ei ole luottamusmiestä tai noudatettavaa työehtosopimusta, voi sopija osapuolena olla luottamusvaltuutetta tai koko henkilöstö yhdessä. Lakiin olisi kuitenkin vahvistettava oikeus valita luottamusmies kaikilla työpaikoilla ja että luottamusmies on ensisijainen sopija osapuoli. Eli käytännössä
toi hallituksen ehdotus on siis ihan järkevä. Tässä on vaan kysymys siitä, että ammattiyhdistysliike pelkää sitä, että jos sen luottamusmiehet ei enää olekaan siellä sopimusosapuolta ja näin poispäin, niin mitä ammattiyhdistyksellä sitten enää tehdään? Koska todellisuudessahan se, niin kuin Lylykin myönsi, niin kyllähän siis työntekijät osaa kyllä ihan itsekin tehdä niitä sopimuksia ja neuvotella. Koska nykyisin se tilanne on niin kovin toisenlainen. Siellä suurimmalla osalla työpaikoista on, siellä on semmoinen niin kuin tiimi ja se on kaikkien etu, että ne sopimukset, työehtosopimukset ovat järkevät ja ne edistävät sen yritysten ja sen työntekijöiden parasta. Eli tässä ei ole mitään muuta kuin se halu, että ammattiyhdistyksen tämmöinen luottamusmies pitäisi olla ensisijaisena sopija osapuolena. No eihän siinä ole mitään järkeä, koska on pieniä yrityksiä, niin nyt pitää joku ammattiyhdistys politrukki sinne sitten valita, kun ne aivan itse voivat sen hoitaa. Eli tässä esiintyy se, että mitä on jo Pohjoismaissakin tapahtunut, niin se on sittenkin ihan järkevää. Ja sen tavallaan joutuu SAK:kin myöntämään. Sitten oikeus paikalliseen sopimukseen laajenee järjestäytymättömiin yritykseen, jos oikeus paikalliseen sopimukseen sopimiseen laajenee järjestäytymättömiin yrityksiin, on sinne asetettava myös velvollisuuksia. Paikalliseen sopimiseen on säädettävä yleinen kohtuullisuussäännös, jonka mukaan yksinomainen työntekijöiden etujen heikentävä paikallinen sopimus on mitätön. Säännöissä olisi sovitettava vähintään silloin, kun paikallinen sopimisen neuvottelevana osapuolena ei ole valtakunnallinen työntekijöiden yhdistyksen edustaja. Eli ei mitään muuta kuin, että pitää olla valtakunnallisen yhdistyksen edustaja. Eli että AY:ltä ei saa viedä valtaa. Ja se on kohtuutonta, jos AY-liikkeeltä viedään valta. Ja kohtuuttomia sopimuksia ei siis saa tehdä, eli silloin kun AY-liike ei ole sitä valvomassa. Aivan älytön ajatus. Siis tällähän niin kuin yritetään vaan jarruttaa ja estää tätä työelämän uudistamista järkevään suuntaan. Niin, että paikallisesti sovitaan niistä asioista, jotka liittyy siis työaikoihin, erilaisiin asioihin, joilla vältetään usein konkurssit ja työpaikkojen menettäminen ja saadaan kilpailukykyä, mutta että ne ihmiset keskenään, työntekijä, kyllä ne pystyy sen tekemään. Ei siihen tarvita ammattiyhdistysliikettä, uskokaa ne pois. Lylykin sen myönsi, että vaan erikoisissa tapauksissa, kyllä ne on ihan fiksua porukkaa, jotka jossain yrityksessä ovat, niin kyllä nyt puolensa osaa pitää. Ihan älytöntä, etteivät niin tekisi. Sitten kolmantena, aikuiskoulutuksen tukea ei lakkauteta, vaan uudistetaan tukea niin, että se tukee kansallisia tavoitteitamme osaamistason nostossa. Tukea kohdennetaan vähemmän koulutetuille työntekijöille, joilla on toisen asteen tutkinto tai tätä matalampi koulutustaso. Kehitetään tukea niin, että se tukee entistä paremmin työn ohessa tapahtuvaa opiskelua. Vuonna 2020 voimaan tullut muutos ohjaa jo tähän vahvasti. Siis se taustahan oli, että siitä on tehty monia tutkimuksia ja näitä aikuiskoulutustukea, niin kyllä sitä on käytetty, jo teistä varmasti monet on kuullut ja näitä tapauksia, että käytännössä lomailuun ja siis työstä pois oloon, eikä ole mitenkään tehokkaa se aikuiskoulutukseen. Sehän siinä sen aikuiskoulutustuen poistamisessa on idea. Eli ei ole voitu osoittaa, on yksittäisiä tapauksia, mutta monessa tapauksessa se on ollut rahan haaskausta, eli se ainakin pitää kokonaan organisoida uudella tavalla. Ja se kai sen hallituksen idea on, että siihen tulee joku muu systeemi, miten tuetaan
ja sehän on nämä oppisopimussysteemit ja muut, jotka on paljon järkevämpiä kuin se, että joku ottaa tietyn ajan mukaan opiskellakseen ja eikä siinä käytännössä tule mitään hyötyä sille työpaikalle eikä sille ihmiselle, vaan ikään kuin hän on töistä pois tämän opiskelun nimikkeellä. Toki siis on niitä, jotka ihan oikeastikin tekevät, mutta nyt on kysymys siitä, että tämä nykyinen järjestelmä on osoittautunut huonoksi. Ja siihen tietysti SAK ei sano yhtään mitään, koska tämä on pelkkää politiikkaa nyt. Sitten neljäntenä. Poliittisluontoiset lakot olisivat sallittuja, mutta työtuomioistuimen suhteellisuusarvioiden kohteena. Tukilakot ovat lähtökohtaisesti laillisia, jos pääriita on laillinen. Aivan älytön juttu. Tukilakkojen suhteellisuus voidaan arvioida työtuomioistuimessa. Tässä on justiin se, että he arvioivat, että he saavat työtuomioistuimeen sellaisen tilanteen, että se on heille edullista. Mistä SAK ja vasemmistolle edullista juttuahan ne tässä yrittää saada. Arvioinnissa on otettava huomioon yhteys pääriitaan, aito painostusvaikutus ja yrityksen toimintaedellysten riittävä turmaaminen. Lakkojen ilmoitusaikoja on lyhennettävä ja vuokratyövoiman käyttö lakkotilanteessa on kiellettävä. No, tämä nyt on aivan älytöntä. Siis käytännössä siis työpaikat pitäisi kaikki, SAK tai ammattiyhdistys voi pysäyttää koko Suomen niin, ettei mikään toimisi. Ettei saa käyttää vuokratyövoimaa korvaamaan eikä mitään muutakaan. Eihän tässä ole minkäänlaista järjen hiventäkään koko tässä hommassa. Eikä tässä puhuta siitä, että laittomien lakkojen sakot täytyisi korottaa sellaiseksi, että niillä sakoilla on joku merkitys, ne hillitsis. Siis ajatus laittomista lakoista pitää siis sisällään, että silloin kun on työehtosopimukset voimassa ja sitten ruvetaan lakkoilemaan, niin onhan se laitonta. Se ei ole oikein, eikä se ole, eihän koko sopimisella ole mitään merkitystä, jos ammattiyhdistys voi koska tahansa sanoa, että ihan sama onko meillä sopimusta, mutta nyt me lakkoillaan. Niin tämä on niinku vähän semmoista vähän niinku lapsellista hommaa. Mutta se kertoo vaan, että ne on ihan sekaisin siellä ammattiyhdistysliikkeessä ja vasemmistoliitossa ja sosiaalidemokraateissa, tämä poliittinen johto. Ja musta kaikki tämä vihjaa siihen, että ne voi vielä jotain yrittää, mutta se ongelma on siinä, että ne eivät ole onnistuneet perussuomalaisia niin sanotusti nitistämään, eikä kannatusta romahtamaan, ja tilanne alkaa olla niin, että päinvastoin yhä useampi on sitä mieltä, että tuo hallitus, siis ihan jos ihmiset ja näissä puolueissakin, niin että sillä on ihan oikeansuuntaisiakin toimia, ja että se on itse asiassa tärkeää asiaa tekemässä, eli yrittämässä saada taloutta kuntoon. Sitä vartenhan ne sai ääniäkin. Ja kaikki tämmöiset muut puheet, niin ne pitää suhteuttaa siihen, että ihan oikeasti meillä pitää saada toimenpiteitä, joka elvyttäisi tätä taloutta niin, että me ruvettaisiin lopultakin saamaan tämmöistä talouskasvua, mutta se on vielä kaukana. Mutta se, ettei me jäädä nyt ihan jonnekin lamaan ja kuiluun olemaan. Eli minusta tämä vaikuttaa siltä, että ammattiyhdistys, nämä pomotkin tajuaa, että heidän ei kauheasti kannattaisi tätä nyt enää jatkaa. Koska nämä, mitä he nyt siinä asettaa ja ehdottaa, ne on periaatteessa sovittavissa siellä parlamentaarisesti. Ja se, että miksi meillä pitäisi olla semmoinen järjestelmä, että on pakkopulla, että joka työpaikalla pitää olla ammattiyhdistys, luottamusmies ja tämmöinen. Eihän siinä ole mitään järkeä. Kyllähän täytyy olla vapaus myös olla ilman luottamusmiestä, että ne ihmiset hoitaa itse. Mä luulen, että se olisi kaikkein paras tapa ylipäänsä hoitaa koko tätä
niin kuin Ruotsissakin vähän tämä systeemi on, niin tätä meidän taloutta ja työntekijöiden suhdetta niin, että ne yritykset, joilla on varaa maksaa, ne maksaisi vielä reilummin palkkaa ja hoitaisi niitä asioita. Mutta joka tapauksessa kyllä työntekijät ovat sen verran fiksuja, että he työnantajien kanssa, jotka monesti ovat ihan ystäviä keskenään, niin voisivat sopia ilman tätä ammattiyhdistysliikkeen painostusta. Ja olisi nytkin aika hyvä laittaa miljardilasku ammattiyhdistykselle. Ja korkojen kanssa niin voisi olla vaikka 2 miljardia. Siis ajatelkaa, miten paljon vahinkoa nytkin on jo saatu aikaan ilman, että tässä on vähintäkään järkeä. Siis nyt meille on selvästi niin kuin puhuttu muuteltua totuutta. Eli mitkään näistä hallituksen ehdotuksista ei olekaan ollenkaan niin mahdottomia. Niin halutaan vain jotakin tarkistuksia. Eli toisin sanoen on jo alun perin tiedetty, että nämä hallituksen ohjelma ja nämä uudistukset eivät ole mitään mahdottomia hyväksyä. No, katsotaan mitä tässäkin nyt sitten tapahtuu ja kaikkea hyvää teille ja toivotaan, että ei nämä lakkoilut ja muut loppuisi ja ulkoparlamentaarinen vaikuttaminen ja vaikuttaisivat sitten ne vasemmistopuolueet siellä eduskunnassa näissä valiokunnissa ja niissä käsittelyissä. Ja niin, että saataisiin hyviä lakeja sitten Suomeen. Kiitos teille ja tilatkaa kanava, kommentoikaa ja peukuttaakin saa. Kaikkea hyvää ja pohditaan näitäkin asioita. Hei hei!